Aquarius Madmaster 150/6 on moduulipohjainen ruoppaus- ja veden erottelujärjestelmä, jolla voi poistaa raskaan lietteen vesiväylien pohjasta ja lammista. Laite erottelee puhtaan veden lietteestä, jolloin vesi voidaan palauttaa takaisin. Lietteestä muodostetaan kuivia mutatiiliä. Aquarius Madmaster poistaa lietteen ja kiinteät epäpuhtaudet vesistöstä, mikä lisää puhtaan veden tilavuutta. Kiinteämpi liete, raskasmetallit ja muu kiinteä aines pakataan kuiviksi mutatiiliksi, jolloin säästetään suuria summia ainesten siirtokustannuksissa. Jos aine sisältää raskasmetalleja, voidaan ne hävittää asianmukaisilla menetelmillä. Kemiallisen analysoinnin jälkeen mutatiilia voidaan käyttää jopa lannoitteena. Aquarius Madmasteria voidaan käyttää pilaantuneiden vesistöjen saattamiseksi luonnonmukaiseen tilaan. Menetelmä on kehitetty lietteen poistamiseksi vesistöistä, mutta sitä voidaan käyttää myös kaivos-, öljy-, kaasu- ja lääketeollisuudessa sekä sähkön tuotannon ja kemian teollisuuden yhteydessä. Laitteistot ovat pienikokoisia, omavaraisia ja helposti siirrettävissä. Ruoppaus- ja vedenpuhdistusjärjestelmä voidaan helposti kuljettaa paikan päälle ja sitä voidaan käyttää alueilla, joissa ei ole rakennettua infrastruktuuria. Aquarius Madmaster on järjestelmä, joka koostuu 3 päämoduulista. Aquarius Amphimaster on monipuolinen amfibioajoneuvo, jota käytetään vesistöissä sekä ruoppauksen valmisteluun että ruoppaamiseen. Amphimaster on varustettu leikkaus- ja haravointilaitteilla, jotka voivat poistaa vesikasveja, ruokoja ja muita esteitä vesiteiltä. Ruoppauslaitteen pumppu pystyy välittämään nestemäistä lietettä jopa 500 metrin etäisyydelle. Lietteen käsittelymoduuli SRS-150 on järjestelmän ydin. SRS-moduuli tarkoittaa erottelu-, reaktio- ja sedimentointiyksikköä. Yksikkö pystyy käsittelemään 150 kuutiometriä lietettä tunnissa. Yksikkö erottelee karkean ja hienon materiaalin sekä veden ja lietteen reaktorissaan. Se erottaa karkeat ja hienot materiaalit suodattamalla, jonka jälkeen kemiallinen prosessi poistaa raskasmetalleja, erotellut kiinteämmät aineet ja muut epäpuhtaudet, jättäen vain tiivistetyn lietteen. Puhdas vesi palautetaan takaisin vesistöön. Laitteisto mahtuu täysikokoiseen konttiin, joten se on helposti liikuteltavissa ja asennettavissa. Vedenpoistomoduuli DS6 jatkojalostaa tiivistetyn lietteen, joka saapuu SRS-moduulista. Yksikkö pystyy tuottamaan 9 tonnia eli 6 kuutiometriä kuivia mutatiilia tunnissa. Mutatiilit ovat jopa 75% kuiva-ainetta ja voidaan kuljettaa liukuhihnan avulla suoraan lavalle tai maaperään. Kaikki yksiköt ovat kuljetettavissa normaalikuljetuksena paikan päälle. Amphimaster kuljetetaan trailerilla ja se voidaan ajaa trailerin päältä suoraan maahan omalla käyttövoimallaan. Amphimasteriin asennetaan paikalleen tarvittava välineistö, jolloin se on heti käyttövalmis. SRS-moduuli on normaalikokoisessa kontissa. Itse kontti ja kaikki muu vedenpoistovaiheeseen tarvittavat välineet tarvitsevat noin 200 neliömetriä tilaa. Kun kaikki laitteistot ovat kytketty, valmisteluihin menee noin 1 työpäivän verran aikaa, jonka jälkeen laitteisto on käyttövalmis. Aquarius Madmasterissa on monia teknisiä ja ympäristöystävällisiä ylivertaisuuksia muihin vastaaviin verrattuna. Lietteen tilavuus vähenee 96% alkuperäisestä uudella tekniikalla. Lähes 100% vesimäärästä palautuu puhdistettuna. Täysin automatisoitu Madmaster tuottaa kuivia mutakakkuja, jotka eivät sisällä juurikaan kosteutta. Tämä vähentää kuljetustilavuutta noin 2,5-kertaisesti perinteiseen käsittelyyn verrattuna. Perinteisen kuljetettavan lietteen kosteusprosentti on noin 40%. Näin myös kallisarvoinen vesi saadaan palautettua. Mutakakkujen alhainen kosteuspitoisuus vähentää myös kuljetustarvetta merkittävästi. 8 kuorma-auton sijaan tarvitaan vain 3. Myös tämä lisää ympäristöystävällisyyttä prosessiin. Vesistöt ovat jatkuvasti täynnä lietettä. Ruoppaus antaa vedelle tilaa virrata, jolloin tulvariski pienenee. Liete sitoo happea, tappaa kaloja ja muita vesieliöitä. Lietteen poistaminen mahdollistaa kalakannan elpymisen. Liete saattaa sisältää raskasmetalleja. Madmaster mahdollistaa niiden poistamisen lietteestä ja vesistöistä. Useat eri teollisuusalat eivät voi käyttää uudelleen tarvitsemaansa vettä raskaista erottamattomista tai muista ainesosista johtuen. Madmasterin avulla tämä vesi voidaan puhdistaa ja käyttää uudelleen.